Poke him. Grenade! That's done. The hook's ready. Here comes it. Kiitos Toastina, kun katsoit kulman. Jotenkin arvasin, että se joudui päässyt kauas. Kuuluu vain yhdet askeleet, kun lähti pois. Mä vähän juoksin, kun mä uuttasin. No mä olin silleen, let's go. Run, bitch, run. Hei, tää nyt on ihan pepusta. Tällä aseella lähestyä tota... Oi vittu, ja siellä on vielä tommonen kakka. Joke's over! You're dead! Siellä. Spike planted. Last player standing. Kolmeen tyyppiin, se ei riitä. Mikään ei riitä. Leipä ei voinut kaiheella. Hidis aika paljon porukkaa. 78 Phoenix ja 39 se reissi. Siinä oli... Edelleenkin siinä keskellä. Silläkin on ulti, se on karakas. Midi. Taikka Odini. Miten toi upgrade? 30 seconds left. Portal closed. Se on paljon aikaa jälleen. Mä meni koko matka tänne. 10 seconds left. Tästä kohta plänttää siellä. B. Spike planted. Kun se menee vielä vähän hitaammin. Ei, se yksi kulma. Onko se eissä? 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 Onko teillä kakka housussa? Mitä vittu, sä oot tommonen stingeri? Vittu! Se on heti siinä oikein. Oho. Hieno tää mun. Se on siinä vasemma. Ei se... Sä voitit sen. Takaa!
Jaa, kun... Täällä on Plantin, niin saa, että... Mitä vittua tää sai Bulldogin sen upgradeissa? Mä sain Stingerin mun upgradeissa. Mitä vittua? Vittu kusetusta. Tänkin ei oli tosi oudon näköinen. Se ei niinku liiku yhtään sulaa vasten. Oliko sun ruusu asetta kädessä edes? No ei ku, mä ulottasin, mut sit se loppu keskeen, mulla oli käynyt puukko sinne taakkeen. Vittuu. Mun kään. Kokkeli. Oi uutta ihan. Mäki. Täällä on 3 volti. No uutta, jos mulla on pinnä aina. Joo. Ping ping. Pingut. Joo, vitun nopea. Kakkapallero. Mikä kuva vittu siellä on vielä takaa? Windowsa oli jo. Mitä vittu, mihin mä blindaan? Joke's over! One enemy remaining. Vittu! Oikke! Olisit saanut sen vähän nopeammin. Mä en tiedä, oliko se toi, joka kuoli tohon B-llä. Mä en oo ihan varma. No, oliko se toi, joka kuoli B-hän? Ai minä? Niin. Ei, mä kuolin jo aikaisemmin. Aah, et se oli toi. Se oli se toi gurka. Joo, se ei saanut mitään, whatever. Time to jump. Ah. Sä voitit sen. Se ei pitänyt. No, jos se olisi pitänyt, se olisi voittanut. Eli se ei tiennyt. Sudden death. Piipa piipa pow pow. Piipa diipa piipa pow. Piipa diipa piipa pow pow pow. Piipa piipa pow. Mikä tässä on? Tästä on... Silloin tist. My ultimate ready. Me takaa tulee Reina. Me voittiin. Mä tapoin itteni, ettei toi saa tappoa. Reina. Mä luulin, että se oli, siellä garages. Ei se ollutkaan siellä garages, vaan mun selkäis. Mä vaan ampun äkki sen maahan, että mä he ampuu sen. Miten toi voi olla mua parempi, vaikka sillä ei ole yhtään tappoa? Kysynpä vaan. Sillä on 4 assistia. No joo. Okei, sitten. Rateki vitus damakea.
Mun pitää ostaa yksi ase, niin mä saan mun daily mission. Se ei tappanut mua. Se ei tappanut, kato mua. Mä sain silleen, että se on nolla kappaa, kun se ei tappanut mua. Se ei tehty.